on revanssin aika, kun on joulukuun 9. päivä ja the return of adventtiturnaus with Säkö, a.k.a. Mr. Sanderson. Kyllä, eli viime viikolla, viikko sitten, viime adventtisunnuntaina teimme ensimmäisen turnauksen tälle Time Attackien parissa, ja nyt on vuorossa, ja sen minä vein yksi. Hyvin niukasti, tiebreakerin meni, ja viimeiseen esteeseen, kyllä. Jep, ja nyt se on Säkön revanssin vuoro, kun menemme Coin Collection pelien challengeen pariin. Ja tosiaan sama juttu kuin viimeksi, nyt tehdään niin kuin minä otin viimeksi, niin Säkö aloittaa. Niin minä aloitan, joo. Kyllä. Eli triple jump for coins. Use triple jumps to collect coins and reach the goal. Okei. Kuka ei hyvin saa triple jumpit? Se jää nähtäväksi. Jep. Se kohtaa keräämään kolikoita, saa ensimmäistä 3. Ei, nyt menee kyllä huono. Saa vähän tietoa. Ei, nyt menee! Mä selvitys vielä, no! Okei. Okay, mä merkkaan tänne 0-1. Pistäpä siihen 0-1. Joo, katsotaan miten minä kykenen tähän näin. Olis pitänyt sanoa, että triple hyppyt ei ole välttämättä mun bravuria. Jep, siitä noin, ja sit niinku tässä lähtee vissiin nyt triple jumpi niinku noin, ja noin, ja noin sinne hienosti, ja niinku tää on niinku tosi hyvin ajoitettu tälle niinku menemään niinku tälle, että se niinku pakottaa tekemään niinku triple jumpit tosta noin, hienosti, sitten tuolta vielä, ja vähän yrittää tuulettaa hän, ja sieltä tulla 83, ja oli aika puhdas. Kyllä. Näin se näköjään hoidetaan. Mahtaa sun comebackin nyt jäädä vähän lyhyen. Sä on vasta ensimmäinen. Mulla on vielä aikaa. Niin, niinhän sitä luulis, mutta aika menee nopeasti. Näitä tosiaan on vähemmän näitä kenttiä kuin noita äskeisiä, että nyt pitää vähän kiritä. Hot hidden... No, meipä sit seuraava kerta, mitä tässä käy. Hot hidden coin hunt. Hit the P-switch and collect the coins as the challenge end when P-hits effect ends. Alright, eli tässä on vähän eri taktiikoita meillä voi olla, okay. Sitten miten kerätään noita kolikoita. Isot 2 menee kultaan ja katsotaan, että nuo kolikot pitää kerätä tosta. Okei. Okay. Niin siitä. Noin. Okei, okay, kolme jäi. 49 kolikkoa. Okei. Okay. 49 kolikkoa. Pystyykö Säkö tekemään paremmin? Merkkaan tänne ylös, että mulla on 49. Eli mä oon saanut kaikki joskus. Pystytkö saamaan kaiken? Okay. Let's go! Säkö lähtee, Säkö menee siitä, miten Säkö taktiikka menee. Säkö vähän yritti ilmeisesti samanlaista taktiikkaa siitä Warchampilla menee. Vähän nyt aika meinäkään mä vähin. Saako Säkö vielä? 3 oli nyt. Ei! Tasapeli. Elikkä tilanne ei muutu. Pikkasen toi mun ländäys meni ohi, niin mä olisin saanut ton yhden kolikon tässä. Jep. Okay. Eikä 0-1 on edelleenkin tilanne mun eduksi. Kun seuraavaksi on Stingy Pyramid. Use the golden collecting as few coins as possible. Nyt on mahdollisimman vähän kolikoita. Ja sit jos sä kerät yli 6 tai enemmän, niin sä häviät suoraan. Okei. Okay. Näissä on enemmän twistejä kuin tuossa niin kuin Time Attackissa. Niin on. Ja, mutta tässä onkin mulle kiva etu, niin mä näen suoraan, missä niitä kolikoissa on. Nice, pääsit hyvin tästä. Oi ku se oli trolli! Se oli kyllä aika trolli. On kyllä hyvin... Niinku iivullisesti ajoitettu noin. Niin on. Nyt vaan mennään tuu niinku ihan rauhassa loppuun, että mä en pidä ensäkö. Oi se. Ensimmäiset 2 kolikkoa. Mä pääsen ainakin pidemmällä. Okei, se on 2-0 mulle, vaikka toi oli kyllä aika sellainen... Se oli aika nolo. Ei tunnu voimata toi, mutta... Se nyt meni. Lakitus Cloud Heist. Command Lakitus Cloud and use it to collect coins. Okei. Okay. Lakitun pilvellä... Oliko sun vaan ihan mua ärsyttääkseni, sä otit muutaman kolikon silleen? Ei, kun mä hyppäsin ohi siitä jutusta. Mikä tässä oli challenge? Mun pitää olla pilvellä. Kerrota noita kolikoita, jos mä saisin se pilven. No hyvä. Ja sitten niinku chance ilmeisesti loppuu sitten kun pilven tää voima loppuu. Mä luulisin vähän niin. Sieltä vielä muutamat. Sieltä vielä muutamat. 137. Muista, että et kuole sitten siihen, että yrität saada sitä lakitun pilveä. Mä jotenkin muistan, että kun mä tätä itse pelasin, niin mulla oli ongelmia saada tuolla lakitun pilveä.
Kaivaa ahdiskorjakilpiä. Joo, niin tota, mullakin on ollut tässä kyllä tosiaan, että niinku mulla on aina ongelmissa on lakitun pilveä. Koska mun mielestä liikkuu aina silleen tosi randomisti. Niin, sit välillä tuntuu, että se menee karkuun, se on kaikkea tämmöstä, niin... Okei, mä pistän vähän vermaa. Katsotaan, jääkö se mun tekosyyksi tälle challengeille feilaamiselle. Jep. Okei. Mitä sun ikäisyyskore oli? 137. Sieltä tulee pilvi. Ensimmäinen haassa, saako sä käy pilven kiinni? Saa pilven hyvä nyt! Ei, vähän meni siinä aikaa, mutta silti on vielä chance saada. Hyvä, säkö lähtee vastapäivään niitä kolikoita kiertämään. Ei, nyt oli. Vähän meni ohi, mutta silti vielä on mahdollisuus, kunhan vaan saa paljon noita kolikoita. Ei, tää nyt ei mennyt kauhean hyvin. 3-0 Nindikselle. On kolikossa vähän haastata näistä säköllä, että ei oo ihan... Okei, tässä on collect all the coins. Okei. Okay. Joo. Ja toi Yoshi toimi niin, että kun sä painat sitä liipasta, niin sit saa niinku menee ylöspäin. No musta oliks joku limiitti, kun sä voi mennä ylöspäin, mutta sä saat ainakin sitten, kun sä tulet takas maahan, niin sä saat ainakin resetoutua sen limitin sitten, mutta... Tällä musta, että Yoshi pystyy myöskin keräämään niitä kolikoita, eli tota, sellainen mahdollisimman iso alue tuosta käyttöön, ja... Okei, nyt meni limiitti täyteen tuossa. Yoshi, liiku. Ihan hyvin menee, ei ole mitään hirveitä. Nyt taas vain joka limiitti menemään hyvin, sekä päästään isommalle alueelle. Onko siinä viimeiset kolikot? Ei, joo, vielä. Ja siinä se oli 30. Vähän sen ei ollut kyllä kaikkein smoothen suorassa, mutta... 7-8. Saas nähdä, kuinka minun käy. Aika lähellä. No ei se niin kauan haiskuudesta ollut. All right. Nyt Nindis lähtee vetämään paremmin. Toivottavasti. Mä luotan itseni. No, sitä lennä Yoshi lennä, sinä pikkuinen kaunis nainen. Mä en tiedä mikä sukupuoli Yoshilla on, mutta toivottavasti se joku on. No, se... näyttäisi menevän vähän paremmin kuin mulla so far. No en tiiä, vitsi, mä luulin, mä olisin saanut toi yhden tuolta, mut sinne jäi. Toi Yoshi menettää kyllä momentumin silleen hyvin nopeasti. Niin menettää. Tai sanotaan näin, että Yoshi on tosi vaikea kääntyä. Ei vitsi, mä... miten mä vedän nyt näin huomasti? Tää meni ihan puun alle multa nyt. Se ei tunnu vaikealta vai mitä? Ei tunnukaan. Mut sit vaan Yoshi on tosi mielenkiintoiset fysiikan. Miten se on koko aika? Okei, no säkö sai siitä... 1-4? 1 piste... Onks 1-3, katsotaan. 1-3, joo. Okay. Se yksi meni tasoihin. Aivan. Se kenttä niin 1-3. Okay. Se kyllä on vielä chance, tuolta. Ghost House Coin Course. Joo, curse. Collect as many coins as you can. Chances when there are no coins left. Okay. All right. Mut niinkun... En mä tiedä. Okei, tää näyttää olevan peace switchi. Joo. Saan kaikki tästä yläalueelta, hyvä. Soitetaan, että tämä ala-alue aktivoituu. Noin, suoraan siitä noin. Miten mä saan tosta, miten tosta saa paremman? Mitä se oli? 91. Se oli 91, mitä mä sain. Se oli 91. Joo. Eiku, okei, nauaisin, mitä tossa olisi pitänyt tehdä. Nyt mä tajun, no niin, säkötajus. Mä en halua sanoa mitään, koska mä olin silleen niinku, että mä otan tästä mun voiton. Säkötajus. Otas tästä nää muutamat kolikot nyt vielä, otan. Noni, clear. 2-3. Sä oot viisampi kuin mä. Mä ihmettelin, miksi et sä groundboundannu niinku. Mä en tajunnu sitä. Ja nyt haiskoretissa tuli vielä. Onneksi olkoon. Yes. Onneksi olkoon. 2-3. Onneksi olkoon. Don't call it a comeback. Ja saatiin vielä uusia challengeja tähän available, että sulla on vielä pidempiä chanceja saada mut kiinni. Perilous coin dodge. Kyllä. Reach the gold ring collecting as few coins as possible. Okei, taas on vähän kolikoita. Jep. Ja noi platformit on niitä, että ne sit nousee tai laskee, just silloin kun sä oot siinä kiinni, niin kun oot siinä paikalla. Vaan kun ne niinku liikkuu aina. Oi. Pääsetkö siitä? Oi, ottaa yksi. Kyllä sä ehkä hyvin pääsee sellaisessa väistelee. Bullet Billit, siellä on tuota taas liikkuja platformeja. Pääsetkö sä
väistää, okay, näistä pystyy hyvin menee, menee noin, sit sieltä kääntyy, kääntyy bullet bill tampumaan. Ui, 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 väistää, se oli pelottava. Väistää, hyvin väistää, sekä pääsee. Pientä panikkia, pientä panikkia. Pientä panikkia, siellä on pelottava kuopa. Kuupa, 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 kuupa. Bullet billit jahtaavat säköä. Ei, ja vitsi, se oli sekään äärimmäin. Se oli aika huono. Se oli aika huono yritys. Se oli aika huono, mutta katsotaan, että pääsekö mä. Ja myöskin, että sä saatit kaksi kolikkoa vissiin tuolla matkalla. Joo, siinä oli yksi. Että jos mä niinku pääsen samaan paikkaan kuolen, mutta kerran enemmän kolikoita, niin sit mä häviän. Siinä tuli toinen. Siinä tuli toinen. Enhän mä ottanut enintään kaksi. En mä tiedä, sovitaan, että sä otat kaksi. Sä ehkä saatat ottaa kolme, kun tuosta kohdissa otit ehkä yhden, mutta ei. Sen sä pääsit, joo. Nyt sun pitää tästä päästä yli. Joo, mun pitää tästä päästä yli. No niin, koopa, menepäs sitä pois, hyvä. Melkein hämmentysin, mihin tästä pitää mennä? Tuonne ylös. No tota... Eiköhän tuolta päästä kautta, no niin. No pääsee ainakin pidemmän. Onko toi teknisesti pidemmän? On, koska ylös piti mennä ja mun pitää muuten aloittaa sit seuraava. Mä en tiedä, miksi mä annan sulle ohjaimen, mutta merkataanpas nyt 4-2. 4-2 minulle. Mutta sulla on vielä aika. Tässä on 1, 2, 3, 4 challengea. Kun menemme Waddlewing Wipeout. Defeat every Waddlewing and collect at least 40 coins. Challenge if you touch the crown before defeating all Waddlewings. Okay. Tämä näyttää vaikealta. Näyttää vaikealta, mutta sentään meillä on tuo liitovarjo. Katsos vaan. Puku. Et saada noin ja sit vähintään 40 kolikkoa tappaa kaikki noin. Kaverit tuolta. Sinä minun kaveri. Kuolet, melkein kuolin itse siihen, mutta se ei mitään. Perhana. Mun on pakko päästä ylöspäin, koska mun on pakko päästä tappamaan se yksi. Voiko se tuossa onneksi alaspäin? Noniin, poika, hei, poika. Poika. Nice! Nice, tämä olisi hyvä kaveri. Mä vahingossa tein ton juttuni tosta. Tuli. Jes, hyvä, päästä takaisin tähän. For the moment. Te kaksi sieltä. Mitä musta ottaa? Kolikoita myös. Noi. Siitä vähän kolikoita. Yeah. Mutta shoot siitä! Pörnä! No, mä en saa tapettu kaikkea. Se oli aika hyvä yritys. Eli katsotaan, nyt mä sain 46 kolikkoa. Niin voidaan tehdä niin, että mä en saanut tapettu kaikkea. Jos sä saat tapettu kaiken, niin sä voita. Mut sit jos sä et saa tapettu kaikkea, niin sitten... What? Sä osuisit koskit maahan ilman, että sä oot tappanut kaikkea. Mä annan sulle uuden yrityksen. Mitä se on 49 kolikkoa mulla? Eli niin kuin, että jos sä et saa tapettu kaikkea, mutta sä oot kerätty enemmän kuin 46 kolikkoa, niin sä voitat. Okei. Nyt lähtee. Kyllä, sieltä sä lähtee liitämään. Hyvin saa tapettua ensimmäisen kolikkoa hyvin kerää, ottaa sieltä seinistä vähän vauhtia. Ottaa varun jutun, kun kaikina onkaan siitä. Siirtiin seuraavaa ja sitten missäs yhden sieltä. Mutta pääsekö säkin vielä sitten ottamaan hänet kiinni? Saako säkin vielä kolikon sen verran, että voittaa, mutta saako säkin vielä kolikota? Ei ihan saa. Saada. Oi, se on 5-2 tilanne. Mä aloitan sieltä. Okei. Ei ole tää coin-keräys niinku ihan mun forte. Joo. Mistä go collecting as few coins as possible? Taas tämmönen. Kyllä melkein haastavimpia nämä. No on kyllä tosi haastavia. Pitää varoa niinku vihollisia jakolikoilla. Melkein kuoli ensimmäiseen. Sieltä pääsi vielä, tarttuu varmaan joka putkista noita piranaplantteja. Yhden kolikon keräsit tohon mennessä. Voisin merkata itselleni 6. voiton tästä. Joo. Mutta joo. En kuitenkaan vielä. Siitä vähän varovasti noin hienosti mennään nyt kunnon niin oikein speed run. Okei, ihan sama. Upperi heija. No yksi kolikko saadaan, ei saada enää yhtään kolikkoa kerran, mutta ei se mitään. Whee! Siitä yli noin. Mene pois. Pois. Hyvä, yes. Näin me päästään maaliin. Mä en viitti ottaa tuota. Nonni. Mutta ainakin kun niin mä aloitan seuraan. Mutta se oli nyt tänne seuraava voitto. Kuinka monessa oli? Se oli jo 6. Mähän en voi enää voittaa. 6-2. Meillä on 2 kenttää. Sä voittaa sitä 4-6. Mutta me saattaa unlukata lisää, jos me päästään näin läpi. We might have a chance. Edenpäin. 200 crypto coins. Collect as many coins as you can and reach the goal. Ok. I can do it. 3 tähden kenttä. Vähän haastava. Okei, tää on näin. Sitten vähän niinku tekkeri. Tässä on 70 sekuntia aikaa, okei. Okay. Ei saa ihan hirveesti. No perhana. Miksi sä ottanut siitä wall jumpia? Noin, hyvä. Noin. Sitten ei teitä. Ne on aika haastavia.
Se oli aika nätti. Se päästi, oli erittäin kaunis. Missä tulee? Noin. Hyvin ajoitettu. Noin, nice. Hyvä, hyvä. Sitten sinne. Noin, hyvä, hyvä, hyvä. Sitten siinä. Noin, noin. Tämä on muuten hauska kenttä. Mä tykkään tästä. Perhana, perhana! Maali oli tuolla, maali oli tuolla, maali oli tuolla 146 kolikkoa tohon kohtaan mennessä. Eli jos saatte enemmän tai päästä pidemmälle. Se oli kyllä aika vahva suoritus. Jep. 146 menettä siihen kohtaan sain. 146. Okei. Musta, jos pääsit maaliin, niin sä unlockkaat lisää kenttiä luultavasti siitä. Okei. Se oli aika lähellä. Hyvin, mene hyvin, mene hyvin, mene sieltä saakka saa kolikoita. Tämä vaikea kohta, missä mun meni aika... Ai. Se meni kyllä muuakin hyvin tiukalla. Mä oon tosi huono manipuloimaan tuota seinähypyn slidea. Okei. Mä tykkään siitä aika paljon. Eikö se mun autos? Joo. Dark Dark Coaster. Kato, vuoristorataan! Jee! Collect as many coins as possible. And reach the goal. Hyvä. Can you do it? Otan tää, mikä me eilen pelattiin tässä harjoitellessamme. Niinku toi, niinku tää normaali kenttä. Tää salainen vuoristorata-kenttä. Elikkä säkö tuntee tämän kentän layoutin, jos muistaa. Jos muistaa. Niin. Vähän meinaa sää edessäkö jälkeen. Ai, tässä on kyllä aika niinku haastavaa, niinku osa näistä kolikoita on pimeydessä. Jep. Siitä saat lisää kolikoita noista punaisista, niistä saa vissinkin 2 per punainen. En oo ihan varma, joo, näytti olevan. Hyvä, saat kaikki punaiset, saat sieltä vielä esineen ja tulikukka hieman valaisee, mutta ei hirveästi. Nyt päästi sieltä hakemaan kolikoita, mutta aika kuluu jo kuluu. Ehdiikö sä kokeilemaan kolikot? Ehtikö vielä takaisin platformille? Ehti kyllä. Kaksi jää. Kaksi jää siihen. Ihan jees. Muista, jos pääset maaliin, niin saat tunnukata vielä lisää kenttiä. Jep. Sitten tähti valaisee koko alueen. No, tähti! Ei, mä missasin sen! Me ei tarvita tähteä, Kyllä saa, kyllä saa. Niistä vihollisista ei saa kolikoita. Ei mitään hätää, ei mitään hätää. Ei sinne. Tähän sinne ikäisi, jos on hyvin nähnyt tähän kanssa. Mä uskon, että se ei olisi riittänyt siihen asti. Se voi olla. 107 on jo ihan hyvä määrä. Sieltä saa seuraavan tähden sieltä laatikosta. Nyt ei missä ole tätä. Saako sekä... Sai sekä tähden, nyt hän näkee kaiken. Meina lähtee liukumaan kohti tuomiotansa. Oh my god! Okei. Niin nyt on hyvä nähdä tätä tilannetta. Tulla flow. Flow. Ja viimeinen hyppy siitä noin. Ja saako sieltä... Saa vielä toisen tähden. Yes! Pääsit vielä tänne näin, että mä en tiedä, onko tuolla alhaalla jotain kolikoita lisäpäästä tuonne alas, että onko siellä jotain. Siellä ei se ole mitään hyvää. Siellä se ei se hyvä. Ei kannata sinne lähteä. Mä muistan tän. Hyvä. Yeah! 149. Mutta et saanut mitään pokaalia siitä. Too bad. Mä pääsin läpi. Peli. Sano edes bronssi. 149. Mä haluan katsoa, mikä siinä on se raja, et saa. Olisiko ollut 105? Joo, yhden kolikon päästä. Oh no, okei. Okay. Mä pystyn kyllä tekemään paremmin. Helposti. Melkein missä se noin, mutta nyt on kaikki talteen. Mahdollisimman moni talteessa, no hyvä. Mennät liikkeen, tai teijät siitä. Vähän pakutu mikki vähän mun näkökentä edessä, mutta se on semmoista tasossa säkölle se. Sitä. Kaksi kolikkoa. Joo, mutta ei se mitään. Onko kulta, että se vaatii niinku kaiken? Todennäköisesti. Jep. Yhtään musta missä. Nyt katsotaan, tuleeks nää kaikki. Noin. Sitten tuolta vielä. Nice. Saran sut siitä. Yeah! Mä kyllä tiedän, mikä tuon tulikukan idea tossa on. Se vähän voi valaista niinku tolleen, mutta en mä tiedä, onko siinä hirveästi hyötyä. Mä ajattelin tänne kaikki täältä. Jos se on ihan fiksu veto. Jee! I'm the best! Wii! Ja sit mä ajattelin, että myöskin ton tähden. Mä näen kaikki, missä mikäkin menee. Yeah! No niin, hyvä. Sitten me nähdään, siitä tulee tollanen ringula, ja siitä tulee tollanen ringula, ja... Noit mä voin vähän tapasit. Yeah! Varmasti sit tuu kolikaa. Noin mä näin nytten hyvin tosta, kun säkö paitsi mitä säkö ei nähnyt. Ja noin näin hyvin, kun olen iso. Ja ton saan hyvin ja pian on 150. Viimeinen lasku. Noin, saati sekin. Hyvä. Siitä ja viimeiset. Siitä. Ja nyt meillä on jo hopeeta. Se ehkä ulokkaa lisää kenttiä säkölle. Tuomiota pidentämään. Mä en oikein voi enää voittaa tätä. You can do it. Niin mä oon ottanut sitä... Näköjään mä tiedän, että... No katso, sieltä saa vielä yhden kolikon. Sieltä saa sieltä yhden kolikon tuossa. Sieltä on tuossa kun... Niin olis. Oh no.
Oh no. Ja siitä vielä viimeiset kolme, ja mäkin jätten tuon tänne ylös. En. Mä sain ykkösupin. Onneksi olkoon. Yes. 171. Se oli minulle taas kaunis, kaunis voitto. 8-2. Mä en oo kuulla tätä tilastoa. 8-2 Jendikselle. Ai että. Kyllä sä ehkä unlockat tosta vielä 6 kenttää, että sä voit voittaa. Mä haluan, että tää päättyy jo tää adventti. Kato New Challenges available, kun mä unlockattiin 1. Mä aloitan tämän, eli Cloud Top Coin Evasion. Reach the goal collecting as few coins as possible. Alright, olemme okay. Kilpessä. Ja tähän yritämme väistellä kolikot. Sinä olet tyhmä, mä en uskonut noita ottaa, koska ne sitten ehkä noissa blokeissa tolla jotain kolikoita. Whee! Ota meni uki, ota meni näin. Päristys kuplissa. Siitä on kyllä trollikenttä. Tämä on trollikenttä. Otos meidän pakko mennä tätä kautta. Oppri hei ja noin. So far so good. Noin, tää on niin petollinen, koska sä et tiedä noita blokkeja. Jep, koska niinku ihan hyvin niissä niinku noissa rekkoituissa blokeissa niissä voi olla niinku kolikoita. Miksi sinä jäät perana, kun se hyppäs sinne suuntaan? Slip up, päästkö sinne sitä pidemmälle? Onko tässä mahdollisuus tasoittaa 8-3? Jos pääset maaliin ja saat jonkun pokaalin, niin sitten sulla on toi mahdollisuus saada lisäkenttiä. Onks niitä niin paljon, että mä voin vielä niinku... En mä tiedä. Enhän ei saa sakauttaa yhtään kolikkoa. Pystyykö sä pääsemään edes pidemmälle kuin minä? Oh no! Mä luulin, että mä olin helppo. Mutta säkä näyttää, että ei ole helppo. 9-2. Nindis vie toisen kierroksen. En mä tää olis halunnutkaan voittaa tätä adventtia. Säkön täytyy voittaa molemmat seuraavat adventtiturnaukset. Paineet kasvaa. Että hän pakoittaa tiebreakerin ultimaattisesta voitostaan adventtiturnauksen parissa. Tää kieltämättä nyt laski vähän mun niin kuin itsevarmuutta. Mutta jos minä voitan seuraavan tämän, niin sitten kuulin, tulee minun puhelu korvaani, että kisan tuomari sanoi, että jos minä voitan tämän, niin tämän viimeisen turnauksen voittaja saa 1000 pistettä. Oh my god! Oh my god! Mutta tulkaa mukaan viikon päästä, kun menemme One Up Rallyin, että onko säkä parempi saamaan ykkösuppeja vihollisilta stomppailemalla sun muuta tekemällä. Joten ensi viikolla kisallaan siitä, katsotaan, että voittaako säkö, saako säkö minut kiinni vai tuleeko minulle 3-0 johto tässä adventtiturnauksessa. Nähdään silloin. Nähdään ensi viikolla. Bye bye. Tässä kuulemme masentuneen säkän luonnollisessa elinympäristössä.